Oh, bene. Naurat se. Ei se mene tuonne loppuun asti. Mitä kusetusta? Ei se äiti sit pistänytkään noita. Tota hattua johon. Ei, kun on mun. Hey, get your hands off the cat. Hey. Sieltä tykätään kisuleita. Kisavat joo. Pelkät riestää, ei se mene tonne loppuun. Kyllä se menee, puhalla. Puhalla itse! Puhalla! Sä voit puhaltaa. Mä löystin sen pallon. Käytettiin kodomi! Puhalla. Kenen kisamen? Oh my god. Oh my god. Se menee. Ei se puhkee, jatka vaan. Koko ajan se menee sinne päin. Taas meni vähän. Se jäykistyy, mä en jaksa! It's too hard for me! Kato, enää vähän jäljellä. All the way! Siinä on enää tuolla nänni. This drains my powers. No niin! Mä sanoin! Aika pelkon näköinen. Canopy! Canopy.